Ootko kyllästynyt itselle sopivan tyynyn etsimiseen ja heräämään niskakipeänä? Mulla oli joka aamu niskat jumissa ja mikään tyyny ei tuntunut auttavan, kunnes mä löysin tän. Mä oon nyt 5,5 vuotta käyttänyt Nea-tyynyä ja oon edelleen sitä mieltä, että tää on ihan paras tyyny, mitä mä oon kokeillut. Ei toki kipukroonikon kivut taikaiskulla parane, mutta nyt mä en enää aamulla herää siihen, että niskakipu on entistä pahempi. Iltaisin nukkumaan mennessä pää asettuu rennosti tyynylle, olkapää sille tarkoitettuun koloseen, eikä enää tunnu siltä, että niska olisi edelleen jännittyneenä. Tyyny on just sopivan jämäkkää muistivaahtoa tukemaan nukkuma-asentoa, mutta pinnasta pehmeä, joten korva ei puudu. Eli ei tarvitse pyöriä kyljeltä toiselle pitkin yötä senkään takia. Tyyny on edelleen 5,5 vuoden käytön jälkeen ihan samassa kunnossa kuin silloin, kun sen ostin, eli on pitänyt muotinsa tosi hyvin. Suosittelen lämpimästi ottamaan tämän testiin. Tyynyä voi rauhassa kokeilla, sillä on 90 päivän palautusoikeus ja 2 vuoden takuu. Käy ostamassa omasi osoitteessa uinuja.fi.